Tämä on kertomus Pinokkiosta. Voit itse seurata sitä kirjastasi, kun kuulet tämän äänen. Tiedät, että on aika kääntää lehteä. Sitten aloitamme. Oletko koskaan miettinyt, voivatko unelmat toteutua? Kyllä ne voivat. Ja minä, Samu Sirkka, olen nähnyt niin tapahtuman. No niin, kerronpa sinulle siitä. Eräänä kauniina päivänä satuin pistäytymään puuseppä Gebetton pieneen puotiin. Vilkaisin oven raosta ja näin vanhan Gebetton tekevän nukkia, joka oli aivan pienen pojan näköinen. Gebetto teki viimeisen pensselin vedon ja sanoi: "Noin, pikku puupää. Nyt sinä olet valmis. Kuulepas, minulla on nimi sinulle. Pinokkio. No niin, nyt kokeillaan sinua." Gebetto otti Pinokkion alas työpöydältä ja tanssitti naruista pikkunukkea puulattialla. Noin, noin, noin. Kissa Figaro ei oikein pitänyt tulokkaasta, vaan loikki pitkin työhuonetta. Mutta Gebetto piti pikku Pinokkiosta hyvin paljon. Figaro, eikö olisi hienoa, jos Pinokkio olisi todella pieni poika? Niin. Oi, oi, nyt onkin nukkumaan menon aika. Käy pitkäksesi tähän työpöydälle. Oi, hyvää yötä, pieni ystäväni. Juuri ennen maata menoaan Gebetto katsoi ulos ikkunasta tähtikirkkaaseen yöhön. Oi, katso, Figaro, toivomustähti. Tiedätkö, mitä toivon, Figaro? Toivon, että pikku Pinokkioni muuttuisi ihan oikeaksi, eläväksi pojaksi. Ja sitten Gebetto meni tyytyväisenä nukkumaan. Hieno ajatus, sanoin, kun menin yöpuulle tyhjään tulitikkuaskiin. Mutta tuollaiset toivomukset eivät koskaan toteudu. Hetken kuluttua huoneen täytti valo. Ja yhtäkkiä ilmestyi ihastuttava sininen haltiatar. Hän kosketti Pinokkiota taikasauvallaan. "Sinä puusta tehty pikkunukke, herää. Olet saanut lahjaksesi elämän." Ja sitten Pinokkio liikkui. "Osaan liikkua, osaan puhua. Kuinka se on mahdollista?" "Koska Gebetto toivoi tänä yönä oikeata poikaa." "Mutta muista, Pinokkio, sinä et ole vielä oikea poika. Ensin sinun täytyy todistaa urheutesi, uskollisuutesi ja epäitsekkyytesi. Ja sinun täytyy oppia erottamaan oikeaa väärästä." "Mutta kuinka? Kuinka minä opin?" "Minä autan häntä, haltijatar," minä sanon hypäten työpöydälle. "Siinä tapauksessa, Samu Sirkka, ehdotan, että sinä olet Pinokkion omatunto." Ja samassa hän katosi. Kun Gebetto heräsi ja näki Pinokkion kävelevän ja puhuvan, hän oli ihmeissä. "Toivomukseni on toteutunut, Pinokkio poikani, olen onnellinen." "Niin minäkin, isä." Ja molemmat tanssivat ympäri puotia ja olivat riemuissaan. Seuraavana aamuna lähetti Gebetto Pinokkion kouluun. Mutta matkalla väijyi monta vaaraa. Kavala kettu ja ovela kissa sanovat Pinokkiolle, että teatteri on oikea paikka nukelle, joka ei tarvitse naruja. Ja he johdattivat Pinokkion koulun ohi nukkemestari Strombolin luo. Pinokkio esiintyi joka päivä Strombolin nukketeatterissa. Yleisö halusi nähdä nuken, joka osasi laulaa ja tanssia ilman naruja. Kyllä, Pinokkio oli sensaatio. Minä sanoin hänelle, että hänen pitäisi mennä kouluun, mutta hän ei kuunnellut. Sitä paitsi hän ansaitsi niin paljon rahaa, että arvelin olevani sittenkin väärässä. Niin vähän minä tiesin.
Strombolin vaunuissa esityksen jälkeen Ahne nukkemestari otti kaikki Pinokkion rahat ja sulki hänet pieneen häkkiin. Tämä on sinun uusi kotisi, pieni puinen kultakaivokseni. Pinokkio oli epätoivoinen. Ei, en halua olla näyttelijä. Haluan kotiin. Päästä minut pois täältä. Päästä minut pois täältä. Pinokkio ravisteli häkkisen ristikoita. Mutta Stromboli vain nauroi ja läimäytti vaunujen oven kiinni. Löysin Pinokkion itkemästä pimeässä. Minun olisi pitänyt totella sinua, Samu Sirkka. Nyt en taida enää koskaan päästä kotiin. Juuri silloin ilmestyi haltijatar. Pinokkio yritti peitellä erehdystään valehtelemalla, mutta joka valheesta hänen nenänsä kasvoi pidemmäksi ja pidemmäksi. Huomaatko, Pinokkio, sinun valheesi ovat yhtä suuria kuin nenäsi. Annan sinulle anteeksi tämän kerran, mutta tämä on viimeinen kerta, kun voin auttaa sinua. Hän heilutti taikasauvaansa ja Pinokkion nenä oli entisellään ja häkin ovi aukesi. Kun matkasimme kotiin, Pinokkio sai kuulla ihmeellisestä paikasta nimeltään Riemujen saari, missä pojat saivat rikkoa ikkunoita, polttaa tupakkaa ja valvoa myöhään. Minusta se ei ollut houkuttelevaa, mutta Pinokkio tahtoi lähteä sinne. Hän kiipesi vaunuihin, joissa oli metelöiviä villiä poikia. Minun ei auttanut muu kuin seurata häntä. Riemujen saarella Pinokkio liittyi poikiin, jotka rikkoivat huonekaluja, heittelivät mutakokkareita ja pelasivat biljardia. Tiesin, että tämä ei ollut sopiva paikka Pinokkiolle ja yritin saada häntä lähtemään. Varo, muista mitä haltijatar sanoi! Jipii! Olen vain kerran pieni poika! Hyvä on, käyttäydy sitten typerästi ja niin minä lähdin. Kun saavuin laivalaiturille, näin julman näköisten miesten ajavan pelokkaita pikkuaaseja kuljetuslaatikkoon. Ihmeellisintä oli, että aaseella oli poikien vaatteet. Ja jotkut niistä itkivät. Häini! Häini! Silloin minä keksin. Pahat pojat olivat muuttuneet aaseiksi. Minun täytyy lähteä Pinokkion luo Riemujen saarelle ja nopeasti. Minä juoksin niin lujaa kuin pääsin biljardisalille. Kun tulin perille, huusin: "Tule Pinokkio, sinun täytyy lähteä täältä. Kaikki pojat ovat muuttuneet aaseiksi." Mutta liian myöhäistä. Pinokkiolle oli jo kasvanut aasin häntä ja korvat. Samu Sirkka, mitä minä teen? Auta minua! Meidän täytyy lähteä täältä ennen kuin tapahtuu vielä pahempaa. Seuraa minua, Pinokkio. Me juoksimme rannalle ja hyppäsimme mereen ja uimme mantereelle. Pinokkio nousi vedestä ja vaikka hänellä oli vielä häntä ja korvat, hän oli iloinen, että oli pelastunut Riemujen saarelta. Lähdetään kotiin. Samu Sirkka, haluan nyt isän luokse. Kun me tulimme Gebetton työhuoneelle, ovi oli lukossa ja Gebetto oli lähtenyt. Samassa taikakyyhky lensi ohi ja pudotti viestin. Pinokkio, tämä on isältäsi. Hän sanoo lähteneensä etsimään sinua ja Monstro-niminen valas on nielaissut hänet. Oi ei! Pinokkio parka luuli, että hänen isänsä oli kuollut. Mutta minä jatkoin lukemista. Kuule, hän on elossa. Tässä sanotaan, että hän elää valaan vatsassa meren pohjassa. Pinokkio kohautti olkapäitään. Valas tai ei, mutta minun täytyy löytää isäni ja pelastaa hänet. Mutta Pinokkio, se on vaarallista. Tämä valas voi nielasta vaikka koko laivan. Minun täytyy lähteä hänen luokseen. Hyvästi, Samu Sirkka. Näin sanottuaan Pinokkio juoksi korkealle kalliolle meren äärelle. Hän sitoi kiven häntäänsä ja hyppäsi veteen. Kivi veti Pinokkion valtameren pohjaa, missä hän alkoi etsiä Gebettoa. Isä! Isä! Pinokkion ei tarvinnut etsiä kauan. Monstro oli juuri nielemässä tonnikalaa päivällisekseen
ja Pinokkio joutui kalan mukana monstron vatsaan. Gepetto oli yllättynyt. Pinokkio, poikani! Olen niin onnellinen, kun näen taas sinut. Niin minäkin, isä! Olen tullut pelastamaan sinut! Ei, Pinokkio! Täältä ei ole ulospääsyä. Monstro aukaisee suunsa vain syödessään. Silloin hän nielee kaiken, mutta ulos suusta ei pääse mitään. Äkkiä Pinokkio sai loistavan ajatuksen. Isä! Tehdään iso nuotio ja Savu saa monstron aivastamaan! Pinokkio ja Gepetto virittivät nuotion palamaan ja hyppäsivät hirsilautalle. Savun kiemurrellessa kohti monstron nenä jättiläis valas nuuskia tuhisi ja lopuksi aivasti pikkulautan ulos kidastaan. Pinokkio ja Gepetto pääsivät turvaan. Mutta monstro oli vihainen, kun sitä petkutettiin. Se kiiti pikkuista lauttaa kohti kiiluvin silmin. Gepetto huusi. Melo, poikani! Saiko murskata meidät? Monstro sukelsi. Ja sitten ponkaisi pintaan lautan alta. Pinokkio ja Gepetto lensivät ilmaan samalla, kun heidän lauttansa särkyi tuhansiksi palasiksi. Gepetto kamppaili toivottomana, kun hän näki hurjistuneen valaan kääntyvän uuteen hyökkäykseen. Varo, poikani, se tulee taas! Pian, isä! Kehoitti Pinokkio, mutta Gepetto oli liian väsynyt uidakseen enää. Minä en jaksa enää, oma poikani. Pelasta itsesi! Ei, isä! En voi jättää sinua! Pinokkio tarttui Gepetton paitaan ja alkoi uida urheasti rantaa kohden. Pinokkio sai isänsä turvaan kallion taakse. Herätessään Gepetto huomasi olevansa turvassa rannalla. Mutta pikku Pinokkio makasi liikkumattomana kuin kuollut kuohuvissa rantatyrskyissä. Gepetto kantoi suruissaan Pinokkion työhuoneelleen ja asetti elottoman nuken sänkyyn. Samassa hän kuuli haltiattaren äänen. Pinokkio, sinä olet osoittanut olevasi urhea, uskollinen ja epäitsekäs. Herää. Pinokkio nousi ylös ja huomasi muuttuneensa oikeaksi pojaksi. Riemuissaan hän ja Gepetto tanssivat työpajassa. Kuten huomaat, voivat toiveet todella toteutua. Toivon tähteen katselen, niin se täyttää toiveet. Minkä siltä pyydät vain, se saa. Jos sä pulmaan joudut, etkä pääse siitä pois. Vielä sä silloin, vielä sä silloin. Jos sua joku kiusaa, etkä häntä voittaa voi. Vielä sä silloin, vielä sä silloin. Pulmassa jos kirkaiset, vislata et voi. Mikset silloin vihellä, kun luoja huulet loi? Hauskan hepun maineen saat, jos viheltelet vain. Vielä sä aina, vielä sä aina. Niin silloin sulla hauskaa aina on. Pulmassa jos kirkaiset, vislata en voi. Miksen silloin vihellä, kun luoja huulet loi? Hauskan hepun mainen saat, jos viheltelet vain. Vihellässä aina,
vihellässä aina. Niin silloin sulla hauskaa aina on. Niin silloin sulla hauskaa aina on. Jos käännät kasetin, saat kuulla koko sadun uudestaan, eikä sinun tarvitse kelata nauhaa takaisin.